No moi! Ai! Hei, Red! Onhan meillä pikku eromme. Mä tuun rauhassa! Auts! Mä en halu katsoa sun naamaa yhtään sen enempää kuin sä mun. Me ollaan vaarassa! Joo, sun vuoks! Ei, me tehtiin välirauhaa! Ei se välirauha noin toimi! Sano nyt vaan sanottavas ja häivy! Red, me saatiin selville, että on kolmaskin saari. Ja ne aikoo tuhota meidät kaikki. Kolmas saari? Anna yksikin hyvä syy uskoa sua. Mä voin näyttää! Karjurymä! Mitä? Hei, hei, hei! Paikka! Paikka! Aika lisää! Oikeesti.